Camp on mielenkiintoinen ja monipuolinen työpaikka. Vaihtuvat tuotannot ja uudet projektit tekee työstä haastavaa ja mielenkiintoista, ja omia vahvuuksiaan pääsee käyttämään tai omia taitojaan pääsee käyttämään monipuolisesti. CABilla on matala organisaatiorakenne, mikä antaa hyvät vaikutusmahdollisuudet siihen, että miten työtä tehdään, mitä tehdään ja minkälainen työyhteisö meillä on. Koska meillä ne tuotannot vaihtuu ja työ on sellaista muuttuva luonteista, niin on tosi tärkeää, että meidän yhteistyö toimii eri osastojen välillä. Ja se niin kuin korostuu tässä meidän päivittäisessä työssä. Eli mä työskentelen siis tutkimus- ja kehitystiimissä. Ja tutkimustyö on mulle merkityksellistä. Mä nautin siitä, että saan tutkia, etsiä uutta tietoa, saan löytää sitä ja soveltaa sitä, jäsentää sitä. Ja se tekee mulle työstä mielekästä. Ja semmonen sitten siihen lisäksi sitten niin kasvun mahdollisuus, kehittymismahdollisuudet ja oppiminen on tärkeää, ja se aika hyvin tulee siinä, kun noissa tutkimusprojekteissa vastaan tulee uusia asioita, joita ei ole osannut ehkä ennalta niin kuin ennakoida, niin sitten siinä niitä haasteita sitten pääsee taklaamaan. Ongelmanratkaisu kuuluu oleellisena osana tutkimuskemistin työnkuvaa sekä labran puolella että sitten tuotannossa. Ja se tuo sellaista mielekkyyttä ja sopivaa haastetta työhön. Ja meillä niitä haasteita taklataan nimenomaan sitten yhteistyöllä. Ja se yhteistyö onkin yksi semmoinen merkittävä mielekkyyttä tuova tekijä työhön, ihmiset ylipäätänsä. Että meillä on tosi hyvä tiimi, T&K-tiimi, ja töihin on kiva tulla. Meillä on hyvä yhteishenki ja kaikki puhaltaa yhteen hiileen, ja se on tärkeää. Mulle on tärkeää olla osa avointa ja kehittyvää organisaatiota. Että on tosi tärkeää se, että organisaatio tunnistaa omat vahvuutensa ja ne tekijät, jotka niitä tukee. Ja sitten toisaalta on tosi tärkeää myös se, että tunnistaa ne heikkoutensa tai kehityskohteensa. Ollaan valmiita menemään eteenpäin ja toimimaan myös tilaisuuden tulleen suunnannäyttäjänä. Ja mun mielestä CABilla otetaan siihen suuntaan hyviä askeleita koko ajan. CABilla tehdään orgaanista synteesiä teollisessa mittakaavassa. Ja se niin kuin teollisuusalana, jos ajatellaan sitä, niin se on kuitenkin aika merkittävä osa kemian teollisuutta noin globaalistikin ajatellen. Ja se on niin kuin merkityksellistä se, että saa olla sitä osana sitä niin kuin kehittämässä sitä alaa. Kokkola on tämmöinen pieni, mutta vireä rannikkokaupunki. Että tämän teollisuusalueen lisäksi niin täällä on paljon muutakin. Palvelut on hyvin saatavilla, lähellä. Liikunta- ja kulttuurimahdollisuuksia riittää, tai harrastusmahdollisuuksia. Että ehkä sellaisina erityisinä vahvuuksina tai ehkä jopa timantteina nostaisin tuon Keski-Pohjanmaan konservatorion ja kamariorkesterin. Ja ylipäätään musiikki on tämmöinen vireä ja monipuolisesti esillä Kokkolassa. Ja lisäksi sitten vielä jalkapallo on semmoinen, mikä selkeästi kokkolalaisia yhdistää. Että on junioritoimintaa seurannut vierestä, niin sitä ainakin tehdään kyllä isolla sydämellä ja
ja ammattitaidolla. No, mä oon tuosta lähikunnista kotoisin ja siellä kasvanut ja sitten asunut muualla, mutta sitten työn perässä lähdin Kokkolaan, että kemian keskittymä täällä vanhoilla kotiseuduilla niin veti puoleensa sitten.